Moi, täällä on Persiulle TV ja tänään me tehdään tällainen laukku. Ja tässä on tämä mun eka yritys tästä laukusta. Mutta siis tällainen laukku tehdään tänään, koska jotkut oli pyytänyt laukkuun, niin miksi päin. Joten eiköhän mennä askarteluun. Eli tarvikkeet tähän askarteluun on jotain kangasta tai huopaa tai jotain. Mä käytin nyt huopaa tässä. Sitten naru tai nauhaa, tai sitten se voi punoa tuollaisen niin kuin nauhan kahdesta langasta esimerkiksi, jos haluaa. Sitten tarvit viivottimen. Sitten tällaista ompelulankaa tai mitä ikinä onkaan. Sitten sakset. Sitten tarvit neulan. Ja jotain koristeita. Mä käytän rusetteja, niin kuin mikäli haluat koristaa sun laukun. Sitten tarvit jotain, millä voit kiinnittää sen laukun silleen, että se menee kiinni. Ja mä käytän tästä tarranauhaa, mutta nappiikin voi käyttää. Ja sitten tarvit vielä lyijykynän. Sitten mä mittasin tämän mun alkuperäisen laukun, niin tämän pituus on 5 senttiä ja leveys 2,5 senttiä. Eli jos haluat samankokoisen laukun, niin mittaa se silleen, että leveys on 5 senttiä, 2 senttiä siis. Ja pituus 5 senttiä. Sitten mittaa toi pala, minkä kokoinen ikinä haluatkaan, niin tosta kankasta. Ja teet tuohon kohtaan, mistä se läppä alkaa, niin tolleen viiva, että sä tiedät, että mistä se alkaa. Et se on helpompi katsoa. Ja sitten leikkaa siitä kohtaa, kuinka leveä sä haluat sen olevan, niin se pala irti. Sitten ota se neula ja lanka ja leikkaa siitä langasta noin 50 sentin pituinen pätkä. Ja joo. Sitten taittele se kangas tai se laukku silleen, mitä mä äsken vähän aikaa sitten näytin. Ja laita lanka siitä läpi ja just silleen teet, että pistät toiselta puolelta ja pistät taas toiselta puolelta. Eli ei sitä ihan normaalia neulamista, ei siis ompelemista siis. Ja sitten päätteet ilmapallosolmulla, eli pistät jostain kohdasta neulan sieltä sivusta ja vedät sitten siitä, kun siihen tulee semmoinen pallo, niin vedät siitä läpi. Noin 2 kertaa voi olla ihan hyvä. Ja se mitä sitten näyttää täältä. Niin mä en nyt opasta, että miten tuo laukku voi kiinnittää nepparilla, mutta mä kiinnitin sen tällaisella tarranauhalla tai tällaisella ja mä ostin tätä ihan normaalista tällaisesta niin kuin kangaskaupasta. Ja sitten mä leikkasin sitä irti tosta noin. Sitten mä testasin, että noi tarrajutskat menee kohilleen ja kannattaa katsoa siitä läpästä, ettei se ole ihan siinä läpän reunassa se tarrajutska. Koska se on parempi olla ilman, niin kuin, että se on siis jossain suurin piirtein keskellä. Sitten otat sen tarranauhan nyt tässä tapauksessa ja alat neulalla ja langalla sitten ommella sitä siihen kiinni. Ja mulla ei ollut mitään tiettyä tapaa, millä mä toi ompelin. Mä vaan ompelin se jotenkin siihen. Teet taas loppuun tuohon noin se niin sanottu ilmapallosolmu. Ja sitten se pitäisi näyttää täältä ja nyt se pysyy kiinni. Ja seuraavaksi leikkaa haluamasi pituinen tuolle naru. Ja muista jättää varaa, että se pysyy tolleen tai missä neulataan. Ja muista jättää sitten molemmille puolelle varaa siihen. Ja sitten voit aloittaa tuon ompelemisen. Eli ompelet silleen ihan normaalipistoilla sitä. Ja sitten teet vaan saman toiselle puolelle.
jos haluat sen jonkun koristeen, niin sitten vaan kiinnität sen ihan ompelemalla tai neulomalla vai mikä ikinä onkaan. Ihan tälleen, miten mä nyt tässä teen. Ja sitten teet vielä ilmavalvosolmun loppuun ja se on valmis. Eli tästä tuli nyt tällainen. Ja mä oon ihan itse ihan tyytyväinen tähän näin. Tästä tuli parempi kuin tuosta toisesta. Paitsi tää rusitti vähän tämmönen, mutta joo. Tää ei oo niin hieno, järkyttävän hieno, mutta joo. Ja muuten ihan nopea tästä ilmoitusasiaa tähän loppuun. Eli mä ostin nyt tällaisen uuden, minkä sitä nyt on tällaisen, niin kuin, tällaisen niin kuin, verrattuessa toimintakameran. Vähän niinku GoPro, mutta ei GoPro-merkkinen. No nyt on jotain keskustelua, mutta kuitenkin. Niin mä ajattelin, että mä ottaisin kuvaamaan vähän enemmän noita maideita, joten jos teitä kiinnostaa, niin kommentoikaa tonne kommentteihin, että jos teitä kiinnostais nähdä maideita. Ja muistakaa tietenkin, niin kuin yleensäkin, niin kommentoida lisää askarteluehdotuksia tonne kommentteihin. Mutta tää oli nyt sitten tässä. Moikka! My happy little pet.